No niin, tarvitsen kaikille omaa kossun olla. Siis nyt jatketaan tätä Resident Evil 7. Mutta ennen kuin mennään tähän, niin tuo semmoinen tyyppi kuin Spike teki semmoisen niinku compilationi, kun mä säikähän, että mä pistän linkin deskiin, että voitte käydä tsekkaa sen videon. Et käykää tsekkaa sen videon, menkää tällä Spiken kanava. Ja sori, jos kuuluu toi Saran haukotus tuolla taustalla. Okei, joo. Mutta joo, lähdetään nyt jatkaa tätä peliä. Ja viimeksi mun pitää tapella nyt tätä yhtä tyyppiä. Mun tallennusjuttu jäi tähän näin. Että mun pitää nappaa tästä kiinni. Tästä koiran päästä. Ja mun TV sammu. Come on! Niin oikeesti, täissä, niinku huomattu kuinka kauan mun pleikkani päällä. Joo. Ja sitten niinku kun menee johonkin peliin, niin tein vähän silleen, no. Arvo kun Fortnite pelaa. Niin sitten menen peliin, sit kun just laskeutumassa jollekin paikkaan, niin TV saa muista, mä en näe minun pelasin. Siis on silleen, joo. Okei, huissaan mä sain ihan sua kuitenkin. Au! Unohin, että sä teet noin. Superhero landing. Ja taas se sama. Oikeesti mun TV se menee muotiin. Jos tää saakelin TV ei saa muista, mun pitää ladata. Älä lyö mua selkää. No, 4 kutia vielä. No niin, nyt se on down. Ammutaan tohon iljettävän kohtaan. Nyt se päättää ottaa vähän. Mitä se tekee? Mitä sä teet? Okei, se avaa ton. Se ottaa noin. Munkin pitäis ottaa toi, mä otan ton moottori, ehkä mä latoan. Groovy! Au. Miksi sä oot niin parempi kuin viimeksi? Mulla loppu nyt kuulit, mun pitää ottaa toi saha. Enää hetki. Oli mä potkasin sitä. No hyvä. Anna mä otan nää. Noni. Et leikkaa sitä! Hyvä. Ota sitä saha. Ota sitä saha. Yes! Ah, got him! Okei. Miten sä et kuole tosta? Nähä outoja. No niin, yes! Kuole! Ota sitä hittiä. Okei, ei meistä! Oo, hyvä blokki. Missä on? Okei, nyt! Et lyö mua. Yes! Ota sitä hittiä. Oh fuck, mun pitää laittaa tää takas päälle. Oh, onneksi ton väistäminen on helppoa. Fuck. Mulla ei enää näitä säkkejäkään. Mitä mä teen? Mun pitää vaan nyt jotenkin, että mä en... Mistä napista mä painan niinku hiilit? Venaa. Ei mun tässä jotenkin tosta. Oh fuck, no. No niin, mä sain tehtyä, yes. Pitää rykkystä. No nyt me saatiin hiiliä taas. Oni. Miten mä voitan tätä tyhmiä, kun... Ei, miksi mä menin tyhmänä? Ei, miksi mä noin... Oikeesti, miksi mä menin noin tyhmänä tolleen? Nyt mulla ei taas mitään hiiliä. Yes, yes. Mä sain sen taas. Anyways, okei. Mitä sä teet? Oh fuck. Se niinku rikkoo kaikki mun suojat. Paitsi, no niin. Oo, hyvä blokki. Vähän vielä. Eikä. Oh no. Mä en tiedä yhtään, mitä mä tappelin tätä vastaan. Tuu tähän. No! No. Oikeesti, miten mä tappelen tota vastaan, kun se on niin, niinku, oikeesti. Mä peruta. Oo! Oh. Yes. Yes! No, en mä tiedä. Pistä vaikka. Vieläkö sä nyt perkele sitä? Ota, sano että sä vielä et kuole.
Yes! Sitä... Eiku... What? Pitäis mun fightaa sen ja alajalkoja? Potkiikse mä nytte? Et tule takaas. Jos tulet, niin perkele. Onks se kamera päällä? Mm. Hyvä. Yes, vihdoin. Tässä meni ihan... Mulla meni kuin 3 tai 4 yritystä ja mä kusin aika monesti ja tälleen näin. Mut nytten saatiin vihdoin se perkeleen tyyppi tapettua. Ja jos se tyyppi tulee takaisin, mitä veikko, että tulee? Niin, jo miten? Sillä ei ole oikeesti jalakroppaa enää. Eiku yläkroppaa. Nytten. Mennään tänne. Nyt jos joku tulee häiritsemaan, niin kun mä teen tätä näin, niin... Varmaan moottori saa menee paskaksi nyt. Noni, kato. Bitch, I guessed it. I was right. Mä oon 30 haulikossa. Mulla ei mitään hiiliä. Tai silleen, onks mulla mitään hiiliä? En mä voi, mulla ei mitään hiiliä. Mä tarvisin semmoseen, mulla on 2 koiran päätä nytte. Mä tarvii enää 100. Mikä tää? Mitä mä löysin? Aa, mä löysin hiiliä. No niin, ihan varmuuden vuoksi otetaan täydet hiilit. Okei, mitä mun sitten kannattais tehdä? Sano. Any ideas? No. Mä tulin täältä. Tälleen. Pitäisikö mä mennä yrittää viemään ne koiranpäät jossain vaiheessa? Mm. Joo. No niin, missä tallennetaan? Onkohan mä jättänyt tonne jotain tärkeetä? Kato. Mm. Oon niin tyytyväinen, että saatiin tuo fight tehtyä se niin perisestä. Ei oo mitään hiilaa. Treasure fault. Niin, pitäis mä mennä tsekkaa tää? Scorpion avaimia ei varmaan tähän mitään. Mitä? A pendulum. Pendulum. Living room. The word living room is written on it. Ota se mukaan. Joo. No niin, mä oon kaikki melkein täynnä. Okei, elikkä me voitais noita tehdä, eikä... Mikä tää? Tsekkaa, voiks mä tsekkaa tää? Examine. Se on toi takka. Kyllä. Mä en pitäis mennä sinne paikkaan, mutta kun sinne tulee ihan varmaan jotain vastaan. Mm. Mennäänkö laittaa ne 2 koiranpäätä paikoille? Mennä. Se... Mä en tiedä mikä toi oli, mutta tää! Tää liikkuu pitkin tätä paikkaa! Tiit sä tätä? Joo. Et kerro missä mä olin. Asiakka. Mä vittu en Viimeks kun mä yritin pistää nää koiranpäät, niin se mies tuli häiritsee mua. Mm. Mä toivon, että kukaan nyt ei tuu häiritsee mua. Yksi pää vielä. Ja mun mielestä joku sanoo kommenteissa, että siellä missä se takka on. Ja sinne siis. Onks täällä joku? Move the piece of... Okei. Okay. Vois katsoa kartta. Grandma's room on tää. Jätetään nyt ovi kiinni. Ootas on tuota. I'm tired of chasing all the shitheads around the yard. Okay, let's hide them like this. Living room, grandfather's clock. Oh, sorry. Ah, niin dog heads. Yes. Living room, grandfather's clock. Mm-hmm. Mä laitan ne sieltä jo? Joo, mun mielestä. Dissection room in the basement. Joo. The book in the recreation room. No se on siinä seuraavassa. Tai recreation room. No sä oot siinä vieressä. Vai löysikö mä sen täältä sen viimeksi? Kato. Eiku. Mä taisin löytää täältä sen viimeksi. Book. Joo, mä oon varmaan löytänyt sen täältä. Joo, tosta. Mun mielestä. Eikä meidän pitää... Mikä se kolmas paikka oli? The grandfather clock ja sitten se dissection room. Niin, missä on grandfather clock? The living room. Niin. No, sitten siinä on se pendulum. Niin. Sitä varmaan käytetään siinä. Mennään sinne. The plot thickens. Mä vaan toivon, että kukaan ei tule vastaan. The plot thickens. Mä kävin tuolla vessassa viimeksi ja joku hyökkäs mun kimppuun siellä. Et se ei ollut kovin kiva. Et mä menen nyt sinne living roomiin. Mä tiedän, että pitäis luuttaa niitä vähän paremmin. En ton takia. Niin pitää oikeesti tästä. Toivottavasti sitä ei tee kovaa ääntä. Ei ku... Mitä mä pääsen sinne? Onks se tää? Mhm. Ah, fuck man. Ah. Mä voin venää latausruutua ja sit se toiseen.
No niin, Pendalon paikoille. Opa. Ei. No niin, let's go. Mut arvaa mitä nyt käy. Nyt tulee joku vastaan. Hello. Pääs mä tänne. Äkkiä. Juokse. Oh, mä nyt sillä. Onkelettarille. Mene. Avaa ovi. Tee jotain. Oh no, me päästiin ulos! Pelataan vielä vähän matkaa. Joo. Mutta ihan hyvä, että päästiin ulos, mutta se mamma oli täällä! Mä näin tuolla. Se on itse hyvä paikka toi. Kui? Se on niinku base periaatteessa. Ai voiko siellä tallentaa? Mhm. Aha. Pitäisikö yrittää mennä sinne? You ain't getting away. Pääsin ulos. Ai... Yes, kiitti sille, joka kommentoi sen, että siellä on. No mitenkin silleen huomattiin sen, mutta kiitti. Tauhtia. Mä pelkään, että ne niinku kuulee mut. Joo. Ihan tälleen niinku by the way. Niin. Siellä joskus siellä pihalla kun menet, niin, niin siellä saattaa tulla semmosia örkkimörkkejä vastaan. Onko ne uusia örkkimörkkejä? Semmosia nyt kryömiä maassa. Okei. Okay. Tallennuspointti. Nyt tallennetaan taas tähän. Niin, tästä että... tärkeä tallentaa. Niin. Että sitä vaan. Joo, no pitää olla hereillä. Joo. Kiitti varoituksesta, mutta älä vaan spoilaa kaikkea. En. Enhän mä. En mä nyt sellaista tekis. Noniin. Vois pelata vielä, voitais jättää tänne vaikka toi kolikko, minkä mä löysin. Tarvittais kuteja vaan. Broken handgun. Mitä me tehtäis tolla? Nothing. No vois pitää sen messi, musta tuntuu, että jos se jättää sen tohon noin, niin mä ehkä saatan tarvita sitä. Tosi nätti vesh. Puheli. Toimiks tää? Ei näköjään. Vähän arvasin. Jonkun rintsikat? Mm-hmm. Mitä me teittis noilla? En tii. Meillä ei mitään kasettia. Vai oliks me... Meillä oli joku kasetti, mutta eiks me tsekattu se kasetti? Joo. Onks täällä jotain mikä kasetti? Mikä se kuva oli? Oo, siinä on iloinen perhe. That's your pretty family. Joo, niinku... Damn. Onks tää mitään... Mikä tää oli? 44MAG. A lot of kickback. A lot of shit. Mitäs mä... Eiks tohon... Mitä mä tein tällä? Sä tarvit kolikoita. Pitääks tohon laittaa kolikoita? Mhm. Mä sanon, että mun tää mennä pitkin sitä Sakelin place, kun mä olen jättänyt kolikoita. Mä oon löytänyt paljon kolikoita. Mut kuinka paljon mä tarvii? Aa, niinku niillä... Aa! 5, siihen 9. Mikä tää on? Kato nyt, sä tarvit enää 8. Mut mitä mä... Ai niin mä saan aseita. Niin, saat aseita. Aa. Täällä olisi niinku kuteja. Vai mikä toi on? Hammastahan. Heippa. Heippa. Jääkaapissa mitään. Olisiko täällä kasettia? Ei täällä mitään. Mikä tässä lukee? My body's feeling weirder and weirder. Soon I'll become like mom and dad. It's all her fault. Should I run? No, I can't. I'm dead if she finds out. The woman she was with me, she knows something. If I had the serum, I could cure myself. I have to find more. Okei, okay, joku serumi on semmonen, että jos sä sitä käytät, niin se parantaa jostain, vaikka varmaan joku tommonen, mikä noilla. Mutta jos on jotain kasetti, niin meidän pitää muistaa se. Sitten, mutta täällä ei tajua olla enempää mitään. Mm-mm. Että nyt jos laitetaan kolikot, mä yritän ottaa messiin, mut kun... Pitäis mä jättää pari hiilausjuttua tänne? Joo. Mä jätän vaikka 2 tänne, niin on tilaa. Okei, lähetään vielä vähän aikaa. Just kun on lähtemässä, niin puhelin soi! Onks se varmaan se muu mamma silleen, joo mä näen sut. Joo mä pääsen. Niin, mitä on mitä tehdä? Niin. Joo, mä jotenkin. Niin, mä katsoin, mä edellä teitä. So
Oliko se Old House, missä me just oltiin, vai oliko se jokin haustalla? Mikä? The Old House. Mm. Aa, se on joku ihan, se on aa. Mun mielestä niinku se Miahan, kun me katsottiin sitä kasettia. Mitä? You're right. Niin, et se missä me katsottiin Mian kasetti, niin siellä se niinku oli se Mia juos. Mut nyt pitää olla herännyt niistä perkeleen. Mä oon kuihin paljon hittiä ne ottaa ne monsterit. Ei paljon. Voit näpeä. Mä vikkaan, ei nyt ihan niinku vielä tuu. Niin, pääseks tänne? Se on lukossa. Täällä on toinen ovi. Mitä mä noille voin tehdä? Dip. Vois mä... No. Ei, mä en voi tehdä mitään. Mitä täällä se olisi? It's a bad place. Häh? It's a bad place. Ah, kiitti varoituksesta, mutta mä silleen halusin edetä. Joo. Mä sen jotain, kato mitä mä löysin. Mitä sä löysin? Mä löysin supplements. Mitä nää on? Syön. Kato mitä tapahtuu. Eiku en mä voi. Can't be used as is. Make them into medicine first. Oh. Mitäs mä... Okei, mä tein jotain. Kato, saiko siirrän... Niin mä voin tähän nyt... Tai nyt, jos mä käytän tää. Mä näen taas niitä. Joo. Täällä on jotain. Ah, tommonen ammottava juttu, mä eikö ampua. Mitä mä jos nappasin? Taas tommosen hiilausjutu. Okei. Mitäs kaikkea muuta täällä on? Tähän ei taida päästä. Paskaa paskan päällä. Näköjään. Kato. Yes. Verb. Jos mä voin tehdä näin. Verbim, verbum. Haa! Nyt mä opin laittaa ne nopee. Nii. Okei, sitten... Pyöritään tää. Okei, mennään tänne päin. Mennään me metsään. Eikö se joku biisi? Joo, just noin. Okei, tää on se, mistä Mia juoks. Juoks. Juos. Anteeks, my Finnish is not very good. Vaikka se on mun ensimmäinen kieli. Sepe vaavi. Oota sen kuteen. Vaikka tässä mitään? Bugs. Kato, first aid med. First aid med. First aid med. Se mamma oli viimeksi täällä kyllä. Mhm. Joo, bad. That's bad. Vist? That's bad. Suliks mä sen ulos? Joo. Vai onks se? Mä en tappele. Mä olen a peaceful guy. Bad. Very bad. No, perkele! Jep. No onneksi kuolee yhdestä. Niin. Onnetaan perkeleesti täällä. Mitä käy sitä pistää mua? Not good. Mitä? Saanko mä joku myrkytyks? En muista enää. Mut huono asia se on. Okei, se mamma oli täällä. Mä toivon, että ne varoittaa mua. Tai silleen, että se lähe heti jahtaamaan. Tämähän on mukava paikka. She's upstairs, don't... Oh, Jesus Christ! Menkkä! Okei, näin! Onks se ohi? Häh? Onks se ohi? Ah, joo. Sorry, mä olen rauhallinen. Juoksi. Mene, älä, mä en tee kampiaisista. Oviki. Ne seuraa mua. Mä en tiedä mikään tota. Ei. Ne vaan varppas. Ei, tää oli. Hoo, muistatko tän? Vai? Ai niin. Muistatko sen juos mun päin? Joo. Oh, se oli vitsin pelo. Jos sun mielestä toi ensimmäinen talo oli huono paikka, niin tuppa tänne tähän helvettiin. Oh, kiitos. Mitä pretty mä... comforting. Mä löysin. Sorry, Phil. Okei, mä voin sytyttää niitä. Me vaan tarvitaan jotain, millä sytyt. Oh, fuck. Ötököitä jossain. Mä kuulin... Varmaan tossa. Saakeli. Nope. Mitäs mä ammun? Mitäs mä ammun? Pesiä? Ai niin joo. Vittu, you siitä. Get a flamethrower here. Mistä täältä? Jostakin. Okei. Mutta se auttaa hirveästi noita ötököiden kanssa, no niin, että loppuvuodesta.
Häh? Kamera. Ah, okei. Okay. Joo. No, mä menen nopeen tsekkaan mitä täällä on. Että tänne voitais jäädä. Okei, okay, tässä on... Röden asuu! Niin, tässä on... Okei, okay, otetaan noita. Joo, täällä ei varmaan mitään muuta oo. Että jätetään tää jakso tähän näin, että saakeli ötökät. Oh, joo, mutta ärsyttää tää facecamin juttu, mutta meni paljon paremmin tää. Et hyvin edettiin, mä yritän pistää niitä mahdollisimman nopee. Että joo, mutta jos tykkäsit, niin tykätkää tilatkaa kanavan, saattaa lisäämään koskaan.